Käyvän tuolla Puijantornilla. Nostan tuonne ylös rappuset ylös ja kerron tuosta Puijasta vähän, mitä tää mulle merkkaa. Sitten kun mennään, ja parempi ehkä, että kahtelette mahdollisimman, kun minulta tää ihanaa pärstää tässä matkalla. Että kierränpäs tämän toisen päin. Ja sitten mennään. Tämä on aika suositus nämä rappuset täällä Kuopiossa. Mitenköhän paljon näitä oli tuossa? Tässä muistaakseni oli joku merkintä, että paljonko näitä on. Olisiko jotain 500 tai jotain semmoista. Mutta tuossa nuo mäet, mitkä on Puijon hiihtoseura Suuruuden päivät, on ainakin toistaiseksi ohi. Mutta ei tuota oikein. Oikein on ennen mäkimiehet pärjänneet. Eli tulevat ennen pärjäämäänkin. Suohan nähdään. Mutta tässä on itse, kun vähän yli 50, niin ei ole ennen niin hirveän helppoa tämä kunnon ylläpito ja se tämmöisen painon ylläpito, että kyllä se aika helposti muuten meinaa vaan lähtee ylöspäin menemään. Todellakin. Ennen ei ollut mitään ongelmaa. Jos se lähti, niin sen saa kyllä äkkiä pois. Mutta annapa nyt olla, kun yhden niin viikonlopun syöt vähän huonosti, niin kyllä sen pois sulattaminen, niin siihen mennään kyllä tuossa yksi viikko kyllä ihan heittämällä. Vaikka toki kyllähän se tietysti suurimmat osin ihan silikkoon nestettä on. Mut silti helposti sitä kyllä tullut sitä painoa. Ja sitä mennään millään sua pois. Vaikka on liikkunut yli 3 vuosikymmentä. Mut toisaalta tässä on nykyään kesällä niin kiire, että ei oikein kerki liikkua niin hyvin kuin pitäisi. No siitäkin syystä, että voimat on mullakin rajalliset. Ei vaan kerta kaikkiaan jaksa. Ei jaksa. Tai kun heittää pari keikkoa päivässä, siis jos voikin jossain ruokakaupassa käyttää jossain, niin jos on joku toinen juttu, niin ei voi jaksa kerta kaikkiaan. Ei jaksa. No, mutta yritettävä on, ja yritetään. Tammikuun alusta aloitin semmoisen pienen kuuri, että saas vähän kuntoa ylöspäin ja kiloja tuossa alaspäin. Suohan nää, onnistuuko se, mutta semmonen hyvä ohjelma on tuolla Ilmanen netissä www.fatsecret.fi. Siinä on hyvä seurata päivittäistä mittaista suuhun laittaa. Se on kyllä hyvä. Tosi hyvä. Ja periaatteessa kyllähän sen pitäisi onnistua
jos sinä lyöt sen. Esimerkiksi minä tällä hetkellä panen 85 kiloa. Kuukaudessa nyt se on 1,5 kiloa tulemaan alaspäin painaa. No nyt tuot kerran pustittaa. Elikkä se on vajaa 0,5 kiloa viikossa. Mikä itse asiassa, no sehän on hyvä vauhti. Hyvä vauhti. Ei pitäisi liian nopeastikaan sitä painoa sitten menemään. Että 1,5 kiloa kuukaudessa, niin ihan hyvä, jos sen saisi pysymään, mutta ei ole helppo. Mutta usko, että joka ikinen, joka teistä tätä kahtoja tälle, niin ehkä voi laittaa allekirjoittaa sama juttu, että ei ole helppo tämä painon pitäminen niin kuin jossain tietyssä jutussa, missä haluaisi. No, jos minä saan sen sinne lähelle 80, niin aika tyytyväinen olisi. Silloin kun juos kilipoja, oli oikein tikissä silloin, niin ja 70 kiloa painon, niin aija oli juokseminenkin kyllä helppoa. Mä niin ylämäkkeenkin kun juoksin, niin tuntui, että kun juoksu alamäkkeen. Ja silloin, no se oli silloin, mutta puolimaratoni meni 1.24 Kuopiossa, johon olin tyytyväinen, ja Cooperin testissä meni 3400. Ja sitten Tässä. Reilu 3 vuotta sitten. 3 vuotta sitten täältin sen 50 ja kävin 49-vuotiaana kokeilemassa Cooperin testissä tuolla Penäärillä, että paljonko se vielä männöi. Niin olin ihan tyytyväinen, että niin 3200 joittain metriä pihalle. 49-vuotiaana. Se on hyvä tulos. Nyt minä tästä innostuneena, niin ensi kesänä pääsin sitä mukaan. Kun minä Vänärillä kokeilen nyt. Paljonko nyt männöö 53-vuotiaana? Kyllä mä veikkoon, että ei taida mennä ennen 3 tonnia. Mutta jos joku 2800 tai tämmöistä, niin kyllähän sitä siihen pitää olla tyytyväinen. Katsellaan. Toki se vaatii sen, että pitää paikat pysyä kunnossa. Paikat kunnossa. Eihän sitä muuten mitään järkeä lähteä juoksemaan. Tuolla pitää muuten käydä tuolla yöttelyrinteen vielä. Mutta semmoista olisi. Ihan kiva semmoinen porkkana itsellekin, että tehdä tämmönen juoksu, minkä minä videoin. Ja sitten tulen täällä näyttämään ja sitten suopi naurottaa, itkettää, whatever. Ihan samaa. Mutta kiva olla elämässä tämmöisiä pieniä haasteita ja tavoitteita. Tälle. Ja nyt ollaan täällä Puijon piällä. Korjaan. Tuollahan se on sitten, kun perään mennään vähän. Mennäänpäs tuonne päin tuosta. Täällä on tullut 30 vuoden aikaa
treenattua paljon. Ai ai ai, että muistan ne hetket, kun oli Kuopion työväen uimarit Riaton seurassa ja täällä reenattiin porukalla. Ai vitsit, että oli hienoa. Tää kyllä hienot muistot. Jaha, täällä on tämmönen. Tämmönen skiitupemäki tai mikä tämmönen. Tullut tässä muutama vuosi sitten. Tää vähän kattoo vähän minkälainen tämä on. Minkälainen tämä on. Minkälainen tämä kotti on. Tämmönen. Millä le? Tuommoisilla jännillä. Mikä nämä nyt onkin? Ui vitsi, aika kiva olisi vielä itsekin laskea tässä. Sen verran kumminkin lapsen mielin, että mikä ettei. Kyllä posiirikkiin itsellekin. Tämmönen. Niin. Sitten kun on 30 vuotta ollut liikkunut, niin on se vaan hyvä fyysinen kunto kyllä. Se on kyllä semmonen asia, että sitä et rahalla sua. Sitä et se on rahalla. Siihen pitää olla oma motivaatio, että pääset kuntoon. Mutta sitten se, minä olen aina joskus sanonut, että se, niin kuin se, että miltä se tuntuu, se hyvä kunto. No se tuntuu siltä, vähän niin kuin olisi umpirakastunut, silloin kun on oikein hyvässä kunnossa. Se on kyllä tavoittelemisen arvosta. Todellakin. Ja nyt kun on tässä yrittänyt itsensä sua jollain tavalla tuossa tolopille, niin enpä ole semmosia hirveitä endorfiinikiksejä suonut mitään niin kuin suopitasta juoksusta esimerkiksi. Niin kuin ja ennen saa oikeastaan aina. No nyt on ihan ykköskertoja ollut, että on ollut se, että oi vitsi, hienoa, että tulipa tämmönen. Nää kiksit tuli nyt tästä. Siis se tuttu tosi kyllä hyvälle. Sit kun ne tulloo lenkin jälkeen, niin en minä yhtään ihmettele, että juoksukki tälleen koukuttaa. Oi vitsit, onpa hieno. Hieno palotiusporotus. Ja siinä. Tuolla käydään vielä tässä. Antaahan mennä kesäksi ajan. Tuolla tullaan käymään. Käymään tässä. Jaha. Nämä on kyllä varmaan pimmellä aika hienoja. Hienoja. Hienoa, että panostavat tämmöisiin paloteoksiin. Minkähän verralle tuommoinenkin maksaa? Ei ihan ykkössataa sillä irtoa ehkä. Siinä. Uijomaja. Uijomaja. Uijomaja ja tuolla. Tuossa taas tuo kahvilloja. Tämmöstä kaikkea.
nyt kun ollaan täällä yllällä, niin käydäänpäs kiertämässä tuo, jos siellä piässä. Semmonen jännä pikkuinen, muutaman saman metrin pituinen tämmönen poloku. Eiköhän tehdä jostain piässä. Jahas. Missä se nyt piässä? Tieltä. Pujemaja. Keikalla tullut oltua siellä useita kertoja. Tommonen. Yllätysten polku. Voi, kun olisi ollut vielä pikkusen pimmempä, niin olisi ollut aika hyvä. Aika hyvä vielä. Eiköhän tästä taas kiinnottaa. Muuten varmaan jos joku on kahtunut nämä kaikki videot sieltä alusta asti, niin oliko sen kolmanteen videon asti, niin tämä kuvaheilu aika paljon, mikä häiritti minua ihteenikkiä. Sitten jos tämä nyt ei niin paljon heilu tässä, niin tässä on tämmöinen gimbali tässä. Tämmöinen kuvanvakko. Niin on ehkä vähän kivempikin katsoa tätä. Kunhan tämän käytän nyt tässä vähän oppii vähän paremmin. Että tämä nyt vähän vielä heiluu vähän minne sattuu välillä. Mutta eiköhän tämä tästä. Tännepä lähettää. Puijo yllätysten polku. Tässä syksyllä kävi juoksemassa tämän. No pikkusen nämä valot alkaa tässä nyt, mutta tää on pimmellä kyllä. Ai että on kyllä niin satumaa. Tosi satumaa. No ei kosketa. Jos kerta noin sanottaa. Ei kosketa. Jos nämä niinku näyttää nyt jo tälle aikuisesta aika kivalle nämä kaikki koristelut tiedä, niin mitä nämä mahtuu näyttää lapsista? Oi, kun pääsis vielä siihen tilaan, jolla on aika konnella. Sen verran, muuten en kyllä lapsi ennen haluaisi olla ihan fyysisesti ja tälle, mutta tämä olisi kyllä kiva kokea lapsen silmi. On että tämmöstä jänne. Brr. Onko kylmä? Voithan kestää, ei ole ennen montaa kuukautta. Ja karhu siellä. Sitten tullaan pallo-osastolle täällä. Näytäpä minä en ole nähnyt yhtään mitään. Silloin kun olin nimittäin tiellä, niin siellä ei ollut mitään koristeita. Kurkkapalloja. Mutta on. Tuolla on sitten tuo niin sanottu yläantikkala tuolla. Siellä on hyvää hiihteä. Ja matka jatkuu. Niin, tullaan nyt reenattua silloin nyt tässä talvella ja tällä kun pystyn, niin 5 kertaa on semmoinen tavoite, mikä on ihan ok, että siihen tullaan.
kaksi lepopäivää tullut. Se riittää mulle. Ja semmonen, no 50 olisi optimaalinen määrä kyllä, jos sen pystyisi viikkoon kilometriä juoksemaan. Ja anna siihen ei ole pystynyt, mutta lähellä se nyt on. Ja sitten olisi päässyt jo paukuttamaan tässä nyt kuukkaavasta kuukkautta, niin saa nyt nähdä. Näkyyhän se varmaan näillä videollakin sitten tässä ajan myötä, että miten äijän käy. Sen verran realisti minä olen, että kummin niin, että en todellakaan, mä en mitään luppumaan. Parhaani yritän todellakin, mutta ei se ole helppoa tässä ennen tässä iässä. Mutta katsotaan. Toivottavasti käypi minun kannalta hyviä. Se olisi kyllä hienoa. Jos ei käy, niin senkin otan kyllä vastaan. Se otetaan kyllä vastaan. Se on sitten sillä tavalla. Mutta joo, tämmöistä tätä puijota ja palataanpa sitten seuraavassa jaksossa.